Tämmönen aarre löytyi romun keräyspaikalta. Ongen paino ja täysrasia ja ongen koukkuja. Eikä ole edes ruostunut, ihan käyttämättömiä ja hyviä. Just sopivia tuommoisia pikkukoukkuja. Onkia siellä oli. Ja näitä uistimen perukkeita ja näitä, mitä saranoita nämä liekkään. Käyttämättömiä koukkuja ne on tuossa roikkuvat. Vuono kutonen. Sitten on tuommoisia vähän... Joku tuommoinen rahvessori kopiokki on siinä. Vaikka minkä näköistä koukkua. Tämä oli mojova juttu. 308 padruuna. Kai se pitää jossain vaiheessa viedä poliisiasemalle hävitettäväksi tuo. Näitä luotia. Näitä löytyy kanssa. Näitä jos mennään kaapasta ostamaan, niin se on 50 senttiä kappale. Nämä on ihan ampumattomia 308 näitä harjoitusluotia. Pikkusen on tämmöistä hapettummoa näissä. Näissä niin kokeillaanpa ultraäänipesuria, että saadaanko näistä semmosia uuden näköisiä tehtyä. Tämmönen pesukone on mulla. Mä sen joku vuosi sitten hommasin ja ihan hyvästi se on pelittänyt. Sitten pesuaineeksi pannaan gelbaria. Tämä on tarkoitettu tuohon kellon korjaukseen, että sillä nuo messingit ja semmoset kuparimetallit, niin se poistaa hapettumoa niistä. Tulloo aika hyvä jälki tuolla. Se haiskahtaa ammoniakille ja en minä tiedä mitä myrkkyjä siinä on. Melko ätäkä hajusta. On siitä tehdään semmonen pesuainesetti ja pistetään pesuripöhisen. Vettähän tuonne pitää ekana laittaa tuonne itse pesurialtaaseen. Kun on valmiiksi tuommoista lämmintä, niin ei tarvitse odottaa, että tuo kone lämmittää sen. Nyt siinä olisi sopiva määrä vettä. Sitten pannaan itse tämä pesuvesi tähän. Pikkusen kuumempata ehkä saapi olla se nyt. On kuitenkin tämmöistä, että ei sormia polttele. Ja eikä siinä muuta kuin hulautetaan tuota pesuainetta sekkaan. Ja yksi luoti tuosta. Tuommoinen vähän sopivan pinttyneen näköinen vertailu. Kappaleiksi. Loput pannaan sitten tuonne pesuriin. Nyt vain pistetään pesuri pyörimään. Tämmönen rumpukiillotuskone tuli tuossa. Lainaan suotua tänne vähäksi aikaa. Niin... Katsotaan tuossa mitä se tekee. Tulee kuulan värille. Tällä on tämmöstä keramiikkaraetta ja siihen on semmonen oma puhistuslitku, mikä pannaan ja veellä laimennetaan se. Tämä on nyt likaista, kun tällä on kiillotettu vaikka mitä. On se nyt välttää näille luotihommille, kun tämä on vain tämmönen kokeilu, että mitä tässä tapahtuu näille.
Sinne vain, ja eiköhän ne siellä sekoitu sitten, kun pannaan pyörimään. Se saapi siinä jonkun 10 minuutin tai varttitunnin pyöriä nyt. Nytpä ne on siinä pyörinneet jo semmosen 45 minuuttia. Katsotaanpas minkälainen tästä tulee. Löytyis vaan nyt niitä. Vaikuttaa ihan kohtalaiselle tämä tulos tässä. Tämän näköistä tavarata sitä nyt on, kun on pestynä ja kiillotettu. Ja sitten minä vielä pesin, että ei jää noita kiillotuskoneen jäämiä näihin pintaan. Siinä se on se ero, että ennen pesua ja pesun ja kiilotuksen jälkeen. Huippuvehettu kiilotusrumpu ja UE-pesuri, kun niillä saapi vanhasta paskasta tehtyä uutta paskaa. Näille minulla on jo yksi hyvä käyttökohe. Siitä tehdään toinen video sitten ensi kerralla.